Mä olen Niksi, Ismo. Ihan vaan tiedoksi. Sä olet mun isä. Voi Jeesus. Ähtinen sentäänkö mulle taas kakkeri. Karilla mun vaatteet päällä. Kai tollanen seksiseppo myy itseään paremmin kuin joku mukava huomra. Minä tein sille pizza lähetti. Ottanut kaikki jäsenet sun puolessa niin kuin aina. Sut pois. Kärsivällisyys näissä puuhissa on tärkeitä. Tarvii kaiken maailman pyssymiesten perässä juoksennella. Voisit sä hakata talonmiehen? Huomra. Mikä huomra? Antako sen murhaa ja yleensä ehtii tappaa homoja. Pizza lähetti. Mies, joka puukotti mua. Sut pois. Ja nyt turpo kiinni. Mä et mitään pahaa tarkoita. Se on vaan idiootti, niin kuin mekin. Hemmelin pitkäkään se. Siellä. Katsokaapa samalla mustaa miestä.